Morjes ja tervetuloa uuden videon pariin. Jos ei kesällä paljon tullut kuvailtua noista fillarihommista ja videoita, niin sen takia ei ole kevään kelkkahommien jälkeen tullut julkaistu uusia videoita, mutta nyt yritetään tai ruvetaankin tekemään taas videoita. Ja kausi 26 alkaisi tässä olla aika lähellä. Nyt eletään marraskuun 29. päivää. Lauantaita. Ja täällä etelässä ei senttiikään lunta. Ulkona sataa vettä, 7 astetta lämmintä. Ei kovin talviset olosuhteet ole, että vois noihin kelkkahommiin rupea täällä leveysasteen niinku paneutumaan. Mutta se ei välttämättä ole tällä hetkellä suurin ongelma toi ulkoilma. Että tossa 10 viikkoa sitten, tasan 10 viikkoa tulee tänään, kun viimeinen alamäkipyöräkisa ja siellä sattui pieni haaveri. Pää edellä puuhun ja vasemman käden nimetön murtu tosta nivelestä toi luu. Että siitä onneksi selvittiin hyvin pienillä vammoilla, mutta nyt kättä tässä yritetään kuntouttaa. Ja tällä hetkellä on ainakin se tilanne, että ei ole mitään mahdollisuutta ajaa kelkalle, että kädessä ei riitä puristusvoima ja siellä on vielä kipuja ja liikeradat ei ole vielä normaalit siinä, että en tiedä pystytäänkö ajamaan välttämättä koko talvena edes kilpaa kelkalla, kun enduro on kumminkin aika vaativa laji ja sinne kun lähdetään ajamaan, niin siellä ei voi silloin olla kipuja ainakaan kädessä, kun puhutaan vielä jarrukädestä. Ja jos ei sitä pysty painamaan, niin sinne on turha lähteä ottaa niin kuin ylimääräisiä riskejä sen suhteen, että siellä satuttaa itsensä ja niin. Eli kättä nyt yritetään mahdollisimman sen mukaan kuntouttaa ja nyt päästään jo pikkuhiljaa tekemään muutakin harjoittelua. Tässä käsi oli se oli vajaan 3 viikkoa oli toi käsi kipsissä ja sanotaanko, että siinä vaiheessa niin käsi hävisi ihan totaalisesti. Sitä nyt yritetään kuntouttaa ja toivotaan, että pääsisi edes loppukaudesta ajamaan enduroa, kilpaakin. Semmonen on tällä hetkellä näkymä kauteen 26, tai sitä näkymää ei tällä hetkellä oikeastaan vielä ole, että se riippuu ihan, että miten käsi saadaan tästä kuntoutettua kuntoon, että sillä pystytään ajaa. Mutta meillä jatkettiin nyt semmoista, viime talvena jo hommasin semmoisen pullakoriransiitin, mistä rakennetaan motorhomea. Ja ruvetaan siitä nyt kuvaamaan siitä rakennuksesta videoita. Ja sitä on tässä
Viime talvena aloitettiin, tehtiin sinne semmonen väliseinän runko. Nyt on aloitettu taas sitäkin projektia viemään eteenpäin. Nyt on päästy maalaamaan sitä kaappia. Ja nyt voidaan tästä siirtyä sitten katsomaan sitä projektia. Joo, eli tosiaankin viime talven hommasin tämmöiseen pullakorin ransiitiin ja vähän talvella jo viime vuonna aloitettiin rakentaa, että väliseinä runko, mikä on nyt maalattu. Ja tässä on edessä ovi ja tähän on tarkoitus tulla tuohon kohtaan pieni keittiö ja sitten tonne sohva ja tonne tulee sänky ja sitten tuohon seinään väliseinään upotetaan mikro ja jääkaappi ja tässä voi sitten myöskin majoittua. Ja takaahan löytyy perälautanosturi. Sillä saa sitten esimerkiksi kelkan tonne kyytiin tai kesällä pyöriä. Ja edestä takaa katsottuna vasemmalle niin tulee toi. On tehty kelkalle paikka ja tähän jää pieni tyhjä tila tähän kohtaan. Siihen saadaan sitten tehdä semmonen kärry, missä on vähän saa työkaluvaunuja ja hyllyjä ja saa kaikki tarvikkeet ja sun muut siihen. Ja on akuille kotelo, sinne tulee 280 amperista akkuu sinne ja sitten tähän tulee näihin tulee inventerit ja sähkökeskukset ja laturi ja 12 voltin ohjauspaneelit ja semmonen projekti nyt menossa. Nyt tosiaankin ruvetaan vähän kittaamaan, kun täältä otettiin täältä edestä niin noita sidontakiskoja pois, niin kitataan nämä seinät täältä ja sit saadaan seuraavaksi sen jälkeen niin tää kaappi maalattua. Tulee tämmöisellä samanlaisella vaaleanharmaalla maalattua ja levyt mitkä tulee tohon niin tulee mustaksi. Ja semmonen projekti tähän tosiaan. Tässä tulee sänky. Siihen tulee 1,20 senttiä leveä. Sängyn saa siihen. Ja sitten tähän jää ylimääräinen hylly vielä. Tila, millä ei ole vielä toistaiseksi keksitty käyttöön. Ja sitten tulee tähän kohtaan itse asiassa tulee polttoainekäyttöinen lämmiti. Nyt saadaan myös lämpöittää ja asuntoosa lattia tulee eristys ja sitten lattia ei ole vielä päätetty ja tää väliseinä eristetään sitten tuolta takaosan puolelta ja luultavasti tää lattia vielä eristetään tuolta alapuolelta. Pysyy sitten paremmin lämpöisenä talvellakin tämä asunto kautta taukotila. Semmonen projekti. Kuvataan tätä nyt sitten epäsäännöllisen säännöllisesti, että miten tässä keritään aina tätä rakentamaan. Mutta toivotaan, että tämä saataisiin jo tänä talvena ensimmäisen kerran käyttöön. Joo, eli jatketaan
vähän motorhome-projektia ja viimeksi kitattiin noita seiniä jo ja ruvetaan nyt vähän hiomaan noita kittejä ja sit hiotaan tää kaapin seinät, niin päästään maalaamaan tää kaappi sen jälkeen. Nyt ruvetaan tosiaankin niin hiomaan. Tuosta ovesta on jo vähän aloitettukin hiontahommia. Nythän meillä on kaappi siinä maalla, sitten ruvetaan maalaamaan sieltä kitit hiottu noista seinistä ja seinät on hiottu ja pyyhitty puhtaaksi. Nyt näihin alumiiniosiin, mitkä maalataan, niin suhautetaan vähän ensin pohjamaaliin niskaan ja sitten ruvetaan maalaamaan seiniä. Vähän on kippikohtia tuossa. Pohjamaalia kanssa. Joo, nyt on suihkittu vähän pohjamaalia sinne. Ruvetaan laittaa pintaväriä niskaan ja otetaan tämmöstä Normadur 65 HS. Samaa mitä otettiin tuohon väliseinän runkoon. Kaksikomponenttinen maali 4 yhteen sekoitussuhteella ja sävytetty tuommoiseksi vaalean harmaaksi. Mutta tähän löytyy SK automaaleilta. Niin sieltä löytyy kaikki mitä tarvit. Muuhunkin auton maalaukseen löytyy maalit, mitkä ne sävyttää auton väriin ja tarvikkeet ja työkalut. Ja vielä neuvotkin saat sieltä, jos tarvii neuvoja auton maalaukseen. Kivijalkamyymälät, niitä löytyy Hyvinkäältä ja Jyväskylästä ja verkkokauppa löytyy ruudulla näkyvästä osoitteesta. Kummikinnasta käteen. Ruvetaan sekoittamaan tämmöiseen sekoituskuppiin. Täältä katsotaan tuolla on 4.1. Tämmönen on helppokäyttöinen. Ei tarvitse miettiä itse suhteita sille, kun kaataa sinne värin. Niin täältä kun otetaan 4.1, niin tuo näkyy, että tohon asti maaliin. Tuo on kovetetta, sitten tuossa on seuraava maali, kovete, maali, kovete, maali, kovete. Sitten löytyy vielä ohennukseen tuolta sekoitussuhteet.
Niin, nyt se tuolla kakkoskunnassa. Tosta kuvettajaa sekaan. Tuon verran kovettamaan sinne ja sitten sekoitellaan. Pikkasen varautetaan tosta vielä tilleriä sinne ohenteeksi. No, siinä on nyt värit sotkettuna. Ruvetaan vetää pensselillä tänne kulmiin ja alumiinit ensin ja sit siirrytään telahommiin sen jälkeen. Annetaan paiskimaan seinään väriin. Tosiaan lattiasta ja näin seinässä olevia alareuna alumiineja ei tarvii edes maalata, kun se nyt tulee kumminkin eristys ja sitten lattia siihen. Pitääpä nyt sitten telahommi. Rupee syntyä seinää pintaa.
Vielä unohtu tuossa sanoa, että itseltäkin käyttää sen verran ylimmällä jos maaliin, että kannattaa käyttää hengityssuojaa tätä eteen. No, siellä rupeaa tulla kattookin harmaata väriä. No, nyt on kaappi maalattu kertaalleen. Minä täytyy toinen kerros vetästä siihen väriin niskaan. Tosiaan tuot putkien takaa. Ei oo vielä maalattu, kun tää siirtyy vielä tää, jos on 30 senttiä eteenpäin tää, niin saa sitten maalata tuolta. No, nyt tosta tän putken väliin joutuu sit vähän tuolta pensselillä muolaamaan, kun se ei siitä siirry muuta kuin sen vähän matkaa eteenpäin tän koko rungon mukana. Saadaan sieltäkin välistä se harmaaksi. Sen tuolla. Kyllä tässä vielä kaikenlaista pikkuhommaa. Nyt kun tää saadaan maattua kokonaan, niin sitten täytyy rupeamaan levyjä tohon, että sit saadaan levytettyä tuo seinä rakennelma tosta. Nyt olisi kaappi saatu maalattua pariin kertaan, että jotain kohtia täällä vielä semmoista, mitä sit myöhemmin täytyy vähän vielä ehkä paikata. Ja seuraavaksi ruvetaan laittaa tuo väliseinä kiinni ja meillä on semmoset rappuset tähän, että omiaukkoon asennetaan niitä ja päästään asentaa ja päästään levyttää toi seinä. Siinä tuli suunnitelmaan semmonen muutos, että me maalataan se seinä vasta levytyksen jälkeen. Ja sitten asennetaan lämmitin tänne ja maasähkö ja akut, kun tätä ei ole mahdollisuus viikolla meidän pitää hallissa sisällä, niin saadaan lämpiämään tää, niin pystyy tekemään sit pihallakin juttuja tänne kaappiin, kun saa tänne lämmön. Mutta niistä sitten tulevissa jaksoissa.